No niin, Markku Laatikainen, olemme täällä Vuokatin hiihtoputkessa. Mitäs tänne tultiin tekemään? Tultiin testaamaan maailman ensimmäistä ympärivuotiseen käyttöön tarvittua hyöty sähköskootteria ja toimii sekä lumella että sitten asfaltilla taikka soralla. Mitä etenkin tältä hiihtoputkesta nyt haetaan sitten näistä testeistä? No nyt tämä prototyyppi 2, niin mikä meillä tässä on nyt testattavana, niin tarkoitus on sitten saada suksien toimivuus eri kovussa lumeessa ja erilaisella kuormalla sitten todennettua. Ja katsotaan vähän, miten ylipäätään käyttäytyy tämmöisessä maastossa. Tämä lumeet on sulannut tuolta pihalta nyt, jonne ei päästä enää luonnonlumella menemään, niin tultiin tänne tunneliin. Missä vaiheessa mennään nyt tätä tuotekehitystä? Proto 1 saatiin tuossa viime jouluna suunnilleen valmiiksi ja sillä päästiin ajamaan lumeella ja toimi tosi hyvin. Ja tämä Proto 2 valmistui, jos lumeet oli sulanut, niin tultiin sitten tänne tosiaan testaamaan. Ja tämä Proto 2 on aika pitkälti näyttää varmaan siltä kuin mitä sitten ihan tuotantoversiokin. Ja katsotaan vähän, että mitä tarvitsee vielä muuttaa. Me tiedetään jo, että tällä hetkellä me tiedossa on, että varmaan renkaita lukuun ottamatta, niin varmaan kaikki menee uusiksi. Osaat jollakin tavalla, että pientä sääntöä menee, mutta ulkonäkö on suurin piirtein tuon näköinen.